On kiva soittaa. Soittamisen kautta on helppo liittyä mukaan yhteisöön. Soittaessa elämänhallintataidot kasvavat ja resilienssi eli pärjäämiskyky vahvistuu. Musiikkioppilaitokset Suomessa toimivat osana taiteen perusopetusta. Kunnat ja valtio tukevat valtakunnallisesti kattavaa toimintaa. Toiminta on ennaltaehkäisevää ja sopii kaikenlaisille ihmisille. Jatkuva oppiminen kuuluu luonnostaan soittamiseen. On todistettu tieteellisesti, että soittaminen kehittää muun muassa oppimiskykyä ja kielellisiä valmiuksia, sosiaalisia taitoja ja itsetuntemusta sekä lisää esimerkiksi vanhusten ja senioreiden elämänlaatua. Erityisryhmät on luonnollisesti helppo ottaa huomioon ja jokaiselle löytyy yksilöllinen opintopolku. Unelmien soitonopetus on sellaista, jossa kaikki saavat soittaa, ovat itsenäisiä yksilöitä ja kuuluvat yhteisöön ja yhteiskuntaan. Musiikkioppilaitokset kehittävät toimintaansa. Musiikki on ratkaisu sosiaalisiin haasteisiin sekä yksilön hyvinvointiin. Soittaminen ja laulaminen edistää kaikkien suomalaisten hyvinvointia. Olemme tekemässä maailman parasta musiikkikasvatusta. Olethan mukana.